Miesten superpesiksen runkosarjan ottelu Seinäjoen Jymy, sitten Sotkamo Jymy täällä. Seinäjoen kotijoukkue areenalla on päättynyt Sotkamo Jymyn voittoon jaksoin 0-1. Onnea voittajille. Yes. Meillä on tässä lehdistötilaisuudessa paikalla molempien joukkueiden ykköspalkitut Sotkamon Kalle Kuosmanen ja kotijoukkue Joona Lehtinen sekä pelinjohtajat Jani Komulainen ja Jussi Parvi. Lähdetään liikkeelle sinusta, Kalle. Ensimmäinen jakso oli varsin tasaista vääntämistä ja päättyikin tasan. Miten analysoisit tuota ottelun alkuvaihetta? Sisäpelissä oltiin vähän huonoja, että pieniä huolimattomuuksia ja sitten merkkivirheitä taisi olla siinä kanssa. Että sisäpelissä oltiin huonoja. No sitten tätä asiaa ilmeisesti käytiin tauolla läpi, koska sisäpeli kuitenkin jäntevöityi tuolle toiselle jaksolle. No joo, tilanteet ja rakentelu oli hyvä sillä toisella jaksolla, mutta kotiuttaminen oli vähän huonompaa vielä. Mistä se on kiinni? Vai onko vain niin, että Sotkamo kuitenkin pystyy lyömään ne tarvittavat juoksut aina? Niin, en tiedä. Ehkä kotiuttajalle oli tänään vähän vaan huono päivä. No entä sitten oma pelaamisesi tänään? Millaisen arvosanan annat itsellesi? No ihan kivasti tuo lyöntipeli kulki, että kentälle pääsi, mutta sitten etenemisessä vielä vähän parantamisen varaa. No tässä on pitkä kesä vielä edessä, että sitä ehtii sitten kesän mittaan parantaa. Kyllä, juurikin näin. Kiitoksia. Mennään Kiitos. Sitten Joonaan. Joona Lehtinen, hyvä taistelu ensimmäisellä jaksolla ja tulitte vielä siitä pienen takamatkan takaa tasoihin. Miten sinä luonnehtisit tuota ensimmäistä jaksoa? No, siitä on jo tovi, niin ei mennä heti tulla mieleen, mutta tiukkaahan se oli, niin kuin numerot kertoo, ja lähellä oltiin, mutta sitten kumminkin niin kaukana, että se jakso päättyi tasaan ja meille ei jäänyt mitään käteen, niin se on sitten ihan sama, että päättyykö se 3-3 vai 10-3. Aivan totta. No toiselle jaksolle varmasti olitte tuolla kopissa ladanneet, että siellä sitten pannaan sisäpeli rullaamaan, mutta johonkin se jäi. Joo, johonkin se jäi. Johonkin se jäi. Että. Ei auta. Ja noin näyttää taas, että lähellä oltiin, mutta kumminkin niin kaukana. Niin. Aivan peli ei missään vaiheessa lähtenyt pyörimään sillä lailla, että olisi tullut reilusti onnistumisia peräkkäin. Että siitä se varmaan jonkun verran on kiinni. Siitä se on kiinni. Totta kai pitää antaa kaverillekin tunnustus, että ei ne tuolta mitään ilmatteeksi anna, että itse pitää tehdä ja sitä dataa. Sitten, niin. No entä oma peli? Millaisen arvion omasta suorituksestasi annat? Paska. En tiedä mitä teen täällä tällä hetkellä, että tyytyväinen en ole. Jotain hyvää, mutta paljon parannettavaa. Selvä. Kiitoksia. Päästetään Kiitos. Kalle ja Joona ottamaan loppuverryttelyä. Kiitos. Lähdetään sitten pelinjohtajiin. Niin, Jani Komulainen. Peli oli alusta hyvinkin tasainen. Millaisia ajatuksia pelinjohtajan mielessä kävi, kun ensimmäistä jaksoa pelattiin hyvinkin tiukasti? Niin, aina täällä tällaista on. Että mä en kyllä muista omalta uraltani pesäpallosta täällä oltaisiin rallateltu voittoon. Se on ihan sama, minkälaiset nimilaput on kummallakin joukkueella selässä, niin aina pelataan älyttömän tiukkaa ja tasaväkistä. Ja se oli juuri sellaista taas tänäkin päivänä, että ensimmäisellä jaksolla jopa Jymy just vähän mun mielestä hallitti sitä, että Jukka-Pekka kävi tekemään ne tilanteet siihen ja löi sitä niin kuin ikään kuin juoksujakin vielä. Ja meillä sitten tilanterakentelu oli heikko ja sitä kautta Lyöjäjokerille tuli ne muutamat paikat, jotka ei sitten onnistunut, ei saatu jatkuvuutta. Että pienestä oli kiinni se ekakin jakso, niin kuin kääntyminen jompaan kumpaan toiselle jaksolle. Niin kuin Kalle sanoi tuossa, niin parannettiin tilanteiden rakentelua ja sitä kautta saatiin niin enemmän ikään kuin jatkuvuutta niihin tilanteisiin ja sitä kautta juoksujakin sitten. Että tänään ei ollut ihan kuumin päivä meidän Lyöjäjokereilla ja 2 juoksua 9 yrityksestä yhteensä heillä, niin ei ole sitä normaalia tasoa. Ja sitten mikä ilahuttaa, niin sieltä löytyi ne toissijaiset tai siis joku muu löi ne juoksu. Että esimerkiksi Aapo Komulainen löi 2 kertaa pallon väliin 0-1, 0-2 tiukassa paikassa, niin ne on aika arvokkaita juttuja sitä avaamaan sitä peliä. Ja ekalla jaksolla Korhosen Niko ensimmäisessä takatilanteessa tänä vuonna pisti sauman rikki. Ja näin, että on hienoa, että löytyy niitä muitakin ratkaisijoita sitten, kun on vähän heikompi päivä kotiuttiin Jokerilla. Niin, tänään oikeastaan leimaa antoi se, että ne juoksut, mitä lyötiin, niin ne tuli kyllä sitten aika lailla sellaisella selkeillä lyönneillä, että niissä ei mitään isoja ulkopelivirheitä sitten tehty. Ellei sijoittumisessa. Kyllä, joo. Nyt ehkä toki
keli oli sellainen normi kesäkeli ja pikkuinen vastatuuli, niin jotenkin tuntui, että ei ihan sellaista niin lyöntipeliäkään kummallakaan joukkueella ollut, mitä tuossa ainakin me lyötiin Sotkamossa siinä Helteessä, että nyt pelattiin vähän niin oikeita pesistä, niin se on, siinä on vain hyvät lyönnit yleensä riittää. No, mitä pelistä jää noin niin lopputulemana mieleen? Oletko tyytyväinen vai jäikö kotimatkalle kuinka paljon puhuttavaa? Tosi tyytyväinen. Siis jokaiseen voittoon pitää olla tässä sarjassa tyytyväinen. Ja niin kuin tuossa totesin, että tämä on hankala paikka ollut meille aina pelata jostakin syystä. Että onneksi ollaan yleensä voittajana tultu ulos täältä, mutta se on aina tämmöistä taistelua. Ja voittoon pitää olla tosi tyytyväinen. Ja sitten taas katsellaan niitä parannettavia asioita pykälä kerrallaan. Laitetaan taas seuraava juttu kuntoon. Että meillä on moni asia mennyt jo eteenpäin tässä, vaikka sitten peli onkin tiukkaa, mutta vielä sieltä varmaan löytyy koko kesäksi niitä, mutta katsotaan yksi asia kerrallaan, pikkuhiljaa parannetaan. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Sitten mennään Jussiin. Niin, tuossa nyt Joona totesi muutaman kerran, että niin lähellä, mutta niin kaukana. Varmaan niin kuin kuitenkin tappiosta huolimatta noin pääosin voit olla ulkopelien tyytyväinen. No joo, varsinkin ekan jakson pelaamiseen ilmeiseen, millä tultiin kentälle, että siihen niin kuin paljon keskityttiin, että on semmoinen rento fiilis ja saadaan vähän nautintoa kentälle. Ja kyllä se auttoi siihen, että niin kuin Jani sanoikin, että ekalla jaksolla vähän joissakin kohtiin oli semmoista hallinnan tunnettakin jopa siellä, mutta sitten vaan ei riittänyt aivan pisteeseen asti. Että toisella jaksolla sitten vähän ehkä, niin kuin, no Sotkamo paransi myös peliä tietysti siinä, mutta pikkasen tuli niin kuin meillä oltiin rohkeita, mutta ei onnistuttu niissä suorituksissa. Vähän tuli niin kuin semmoisia virheitä sitten enemmän, että. Niin, tuohon 0-2 asti peli oli kuitenkin aika tasaista. Ehkä Sotkamon sisäpeli ja tilanteiden rakentelu oli vähän vahvempaa, mutta ulkopeli piti sitten tilanteen ja numerot aika sievinä. Että kuinka ratkaiseva sinun mielestä joku Aapo Komolaisen 0-2 lyöty juoksu? Tuntuko siinä vaiheessa, että peli lähtee käsistä niin sanotusti? No ei semmoista tunnetta tullut kyllä missään vaiheessa tänään. Että hyvillä lyönneillä tuli niitä juoksuja, niin kuin on todettu jo tässä, että pallo pari kertaa väliin ja 0-2 taululla, niin kyllä siinä kova luotto oli, että tullaan sieltä tasoihin ja ohittekin, mutta sitten vähän tilanteen rakentelu siinä yskähteli toisella jaksolla, niin ei päästy sitten niin kuin yrittämään niin paljon ehkä mitä ekalla. Niin, onko tuo tilanteiden rakentelu nyt se asia, jonka seuraavissa harjoituksissa joudutaan eniten paljon? No kyllä selkeästi sisäpelin osalta, että sitä pitää nyt vaan harjoitella ja ensi viikolla on taitaa olla lauantai, sunnuntai, tuplareissu. Seuraavat saadaan ensi viikko harjoitella sitäkin hommaa. Toki paljon muutakin pitää harjoitella, mutta myös sitten. Hyvä. Kiitoksia ja onnea molemmille tuleviin peleihin. Kiitos.